No niin, etkoillaan taas täällä Mehtimäellä. Harvakseltaan ollut näitä kotipelejä tällä kaudella, mutta nyt on sitäkin mielenkiintoisempi vastustaja, että ei kukaan sillä perukkeella voi kotiin jäädä, eikä Vaasan Sport, viime kautinen finaalivastustaja, tämän hetken sarjakärki. Ja etkoille vieraaksi meillä on nyt kovan taka-ajon jälkeen kiireinen mies saatu tänne, Eero Mutanen, paikallinen asiantuntija, niin katsomossa kuin jatkoajalla ja keskustelupalstoilta tuttu. Ja, ihan ensin tietysti Eerolta nyt kysytään, että kun sinne Mestiksen piippuhyllyllekin päässyt, että Jokipojista semmoisia iloisia yllättäjiä, ketä on sinun mielestä tässä alkukaudella ollut? Tietysti alkukausi ei nyt ole ihan hirveän loistavasti mennyt sinällään, että sieltä niin kuin yksilöitä on vaikea nostaa, mutta kyllä siellä niin kuin tietysti muutamia sellaisia kavereita on, jotka on tasoa nostanut viime kaudesta, että esimerkiksi Janne Niva on minun mielestä pelannut aika lailla hyvin. Ja pitkäisen ilmaripisteidenkin valossa niin on ehkä saanut energiaa suunnattua oikeisiin asioihin tällä kaudella. Tuommoiset sieltä nyt nousee ekana. Minä olen taas itse ollut tuohon hyvin tyytyväinen tähän, kun minä tuon Karvisen Oton pelaamiseen tällä kaudella. Että viime kaudella 0+1 koko kaudella ja nyt taitaa olla 2+2 tai jotain siihen suuntaan jo. Että kakkoskentässä saanut pikkasen vastuuta enemmän. Joo, mutta se ei ole mikään yllätys. Sehän tiedettiin jo viime kaudella, että Otto tulee olemaan erittäin hyvä varmasti, että ei siinä mitään. No niin, katsotaan sitten päivän kokoonpanoja. Meillä on nyt Rautiola aloittaa Jokipojilla maalilla. Sai vihdoin ja viimeisen ensimmäisen voittoottelun hänkin tuolla Keravalla. Varmaan nostaa miehen itseluottamusta, kun tähän mennessä kaikki oli tappioita peliä. No ei ollut tietysti helppo alku Rautiolalle, että varmasti sekin on sekoittanut, että se asetelma, joka ennen kautta oli, niin vähän muuttui Woldenin tulon myötä, että ei ole semmosia niin kuin, se on ollut vähän rikkonaista, mutta luotto mieheen on olemassa, että kyllä se sieltä varmasti, toivottavasti tänään tulisi ensimmäinen kotivoitto ja siitä se lähti. Näinhän se on, Wolden on pelannut kans ihan hyvin, että on sellaista mukavaa kilpailua ja tasaiseen ovat saaneet onneksi pelata kuitenkin, ettei pääse ihan. No, ykköskenttä meillä ja kakkoskenttä ja kolmonen on aika tuttu jo, mitä ne on ollut pitkin kautta, että siellä on Roope Ranta, Kaijonmaa ja Ippe Pitkänen ykkösessä ja Rajalan paikkahan se tuossa ykkösen keskellä tietysti olisi, kun mies olisi pelikunnossa. No ehdottomasti ja tietysti se, että tilanne on hänen suhteen auki, että milloin pääsee pelikuntoon, niin vaikea tilanne, että kyllä siihen niin kuin kaipaisi semmoista jotakin stunttia mahdollisesti. Jonkun mittainen lainapelaaja tai tämmöinen, mutta sitä ilmeisesti ei ole löydetty, että toivottavasti tervehtyy pian. Hyökkääjähän tämä huutaa siinäkin, kun katsotaan, että nelosketjun laidassa pelaa Jani Oinonen, joka on kuitenkin pakki yleensäkin, että Tuskin ja Jormanaisen kanssa meidän omien nuorukaisten kanssa pelaa siellä. Joo, on toki ollut pakki ja semmoinen ihan hyvä kokin pakki, ei siinä mitään, mutta että tietysti on tykännyt nostaa se kiekon kanssa jo aikaisemminkin, niin nyt kun sitä saa tuua ihan luvan kanssa, niin ehkä se rooli on ihan hyvä Oinoselle, ei siinä mitään. No niin, tämäkin keksintö saatiin taas käyntiin. Katsotaan vierailijaa sitten, sieltä on pitkän linjan sportmiehiä, on aika monta siellä ja ketjut näyttää ihan suhteellisen hyviltä. Ensimmäisenä pomppaa silmiin kolmosketjun laidassa on tuo Kim Napp tehnyt paluun sporttiin. No on tehnyt paluun, mutta on ollut erittäin vaisu paluu sinällä, että on ollut kyllä itselleni ja monelle muulle pettymys, että ei ole yltänyt kyllä sille tasolle, että mitä hänestä varmasti Vaasassa ja muuallakin odotettiin. Sportin joukkuehan on sinällä, että siinä kyllä niin kuin leveyttä riittää, että siellä on niin kuin ylijäämäukkojakin, semmoisia, jotka varmasti mahtuisi meille
meillä ainakin tällä hetkellä joukkueeseen. Tämmönen se on. Niin, no se ei tietysti meitä haittaa, että Kivillä ei ole niin kauhean hyvin mennyt. Toivottavasti emme tänäänkään. Ja ketäs sieltä muita nyt nousee sille? Erik Riska on siellä tuttu nimi nelosketjun sentterinä. Ja mitäs nämä on nämä ykköskentän miehet? Piispanen, Laine, Laaksonen. Onko mitään kommenttia heistä? Laaksonen. Laaksonenhan tuli Ässistä nyt Sporttiin tämmöisellä toistaiseksi voimassa olevalla sopimuksella. On semmoinen vahva jässikkä ja ihan hyvä vääntäjä, että varmasti aiheuttaa hämmennystä tänäänkin siellä. Oikeastaan kakkosketjun laituri Tomi Pekkala on semmoinen, joka on pelannut erittäin hyvän kauden ja on maaliahnas ja on varmasti sellainen, että tänään pitää saada se kiinni jokin poikki, jos mielipisteitä tästä matsista saa. Joo. Eli seurataan Sportin numero 72. Ja sitten otin tuossa itsekin esille, että Ässistä tullut tämä Laaksonen tuonne Sporttiin, että nyt on, miten sä luulet, että tämä NHL:n työsulku yleensäkin vaikuttaa siihen mestisjoukkueisiin, että ne saattaa äkikseltään yhden äkin voimasuhteet heittää ihan persille, kun jos NHL-miehiä rupeaa tulemaan enempikin noihin SM-liigajoukkueisiin. Mitä luulet sitten, miten se vaikuttaa mestikseen, että haetaanko sieltä sitten peliaikaa niille liigamiehille, jotka ei sitten niiden NHL-miesten takia sovi omaan porukkaan? No yksi NHL-mies mestiksessä jo on ja en usko, että sillä lailla on vaikutusta, että ne kaverit, jotka sieltä tippuu kokoonpanon ulkopuolelle, niin ne on joka tapauksessa niitä alempien ketjujen kavereita, joilla ehkä se rooli ei ole sellainen, että ne automaattisesti mestiksessä sitten on kovia tekijöitä, että en näe, että se nyt hirveästi muuttaa voimasuhteet. Toivotaan, se on kuitenkin. Tiedän, että siihen kannatat ja minä kannatan tästä perinteisiä mestisseuroja, että ei sieltä niitä hirveästi niitä liika-apuja kaipailla, ainakaan ihan käypäläiseksi. Joo, mutta miten sitten tämän päivän peli se tiukkaa tulee olemaan, mitä luulet lopputuloksen olevan tänään? No kyllä me hyvässä tapauksessa niin jatkoajalla tai voittolaukauskisassa niin viedään tämän hommaa. Tosi tiukka peli tulee, että Sportissa ei ole käytännössä heikkoa kohtaa, että mihin iski. Pitkä veton ristinlaitoin minäkin ihan tässä toivossa ja luottamuksessa. Haluukos Eerolta nyt joku kysyä jotain täältä? Ne säälii sen verran, että ei ne kysy, mutta kiitos Eero, kun kerkesit kiireiltäs tulemaan tähän ja lähdetään tuonne piippuhyllylle jännittämään matsi. Kiitos.